Näin. Mä en tiedä, mistäköhän sä saisitte parhaiten. Eli siis tässä on taikina, ihan perustaikina, minkä sisään leivotaan sit se juusto. Joku käyttää tässä kaulinta, minä en osaa. Taidavat käyttää kaulinta tässä. Ja tässä on sitä sulgunijuustoa. Tää on niin kun, jos ei ole sulgunijuustoa mulla tarjolla, niin mä laitan mozzarellaa ja fetaa niin kun sekaisin. Se on niinku sellainen niinku, ei ihan yhtä suolainen. Sulguni on siis myös se on yleisnimi juustolle. Eli se on juusto. Et sitä on nuorta juustoa ja on suolasta ja on vaikka minkälaista. Naksaa, joo, mä voin tulla tällä, että saatte. Sitten pitää varmaan päästää vuorotellen siihen. Kutsu vääntää kanssa. Ei ollu, ei se haittaa. Joo, pistä se. Joo, mulla on nimittäin tää.